Ja näin lähtee pallo liikkeelle. Tämän päivänä ottelu myöskin käyntiin. Ja kotijoukkue IFK Maari on rähmillä hankaluuksia tuo pallon haltuun saamisessa. Koskinen taaksepäin Siira. Siira jälleen pystyy ja Rahim ja hyvin rakentelee Ilves nyt tätä tilannetta ja Tukolle tulee paikka, mutta veto menee suoraan päin Vaiklaa. Siinä oli Ilveksellä nopeasti hyvin rakennettu tilanne ja hyvin haettiin tuo vetopaikkakin siitä loppujen lopuksi Tukolla keskellä, mutta ei päässyt Tuko sitten oikein kunnon laukaukseen ja vetoon, ja sitten kun se lähti, niin suoraanhan se suuntautui sitten kohti. Ei onnistu Spänin jatko Selinia tavoitellen, jälleen Koskinen. Näin pudotetaan jälleen Miettilä. Huono avaus siinä, Selin pääsee katkaisemaan. Hyvä tsiippipallo tulee sinne Kangaskolkalle ja tämä vetää välittömästi, mutta oikealta menee ohi. Siinä oli sitten avasti tuolla Ilveksen puolustuspäässä, niin kuin tästä kuvasta nyt sitten näkyy. Antti onkin tuo aikaisempi tilanne, anteeksi, toki tietysti tuo Ilveksen hyökkäystilanne ja tästä tuo Tukon veto, mutta vähän joutui hakemaan Tuko siinä tuota vetoa ja sen alla. Ja 0-0 ovat siis lukemat edelleen tuolla taululla. IFK ei tänään sitten sitä ensimmäisen vartin maalia aikaiseksi saanut, vaikka nyt ihan viime aikoina on kyllä pystynyt tuota painetta ehkä vähän enemmän tuolla Ilveksen alueella pitämään. Kangaskolkka kääntö maalille. Joo, siinä tulee Ilveksen oma pelaaja veto. Selin yritetään ja sekin peitetään juuri ja juuri. Olipas paha paikka. Siinä oli, meinasin heti kun 15 oli tullut täyteen, niin IFK sitten tehdä sen avausmaali, mutta ei nyt kuitenkaan ihan sitä tullut, mutta kyllä oli lähellä tästä tilanteesta, kun Selin sitten rikkoo tuolla päädyssä. Ja Ilveksen vapaa potkulla hommaa jatketaan. Tässä vielä tilanne uudelleen. Kangaskolkka pistää maalille. Sieltä sitten ei edes kamerakaan kunnolla mukaan, kun tulee niin yllättävään suuntaan tuo veto. Ja sitten tuo Selinin jatkotilanne siitä tulee. Hyvin on Hilander kuitenkin siellä maalillaan hereillä ja pystyy. Tafa ei saa kuitenkaan syöttöä eteenpäin ja näin pääsee jälleen Ilves katkoon ja nyt lähdetään vauhdilla nostamaan sitten tamperelaisten hyökkäystä. Tamminen. Tammisella on hyvää tyhjää tilaa tuolla laidalla. Penninkangas nousee siinä viereen hyökkäykseen hyvin mukaan. Tamminen ajaa eteenpäin ja kääntö maalille tulee ja onpas lähellä tämä tilanne ja loppujen lopuksi maali potkuu. Hetkinen, no niin. Kulmaahan sieltä jo pitää näyttää tilanteen kestää. Ja tässä tulee sitten tuo tilanne vielä uudelleen, tuo äskeinen Ilveksen maaliteko paikka. Kääntö sille maaliedustalle. Hyvin on kuitenkin Vaikla torjumassa siinä tuon. Penninkangas jälleen heittää huonosti ja näin pääsee IFK jälleen katkoon. Kangaskolkka vauhdikkaasti. Hyvä juoksupallo laitaan Spänn. Spänn tulee vauhdilla alueelle, pääsee vedolle ja irtopallossa on Ilves puolustustilannetta katkaisemassa. Ja näin pääsee sitten puolestaan jo Ilves vaatia kohden. Agiri hakee Tukoa. Mäenpää Tukona perään laidalle. Edelleen Tuko hakee. Kääntää keskelle Agiri. Tamminen uudelleen ja sitten tulee vetopaikka ja onpas hyvä veto loppujen lopuksi Agirilta, mutta menee vähän oikealta tuosta tolpan juurelta ohitse. Ja maalipotku tästä tilanteesta loppujen lopuksi sitten tulee. Jotenkin siinä jäi vähän vaikka niin kuin ne Ilveksen vapaa potku ja näin se lähtee. Petrovic kuitenkin katkaisee. Ekali ja 45 minuuttia on täynnä. Ottelun ensimmäinen puoliaika on pelattu ja tauolle siirrytään lukemien ollessa 0-0. Maaleja 45 ja maalintekotilanteet menivät kohtalaisen tasoihin ja nyt sitten Kangaskolkalla niin kova kiire lähtee liikkeelle, että pistettiin vähän aloitusta uusiksi, mutta kyllä se sieltä sitten liikkeelle saatiin. Ja toinen puoliaika täydessä käynnissä. Kumpikaan joukkue ei suorittanut. Ennen Vaasaa seurat olivat Åbo IFK ja TPS kauden 2014 aikana ja sitä ennen sitten puolestaan Seinäjoella ja nyt tulee Ilves jälleen. Ja nyt tullaan sitten vauhdilla tätä hyökkäystä nostaen Tamminen. Tamminen lähtee vedolle ja sinne menee. Ompaa, kaunis veto, aivan maalin oikeaan ylänurkkaan menee Tammisen veto. Ja näin vierasjoukkue siirtyy 1-0 johtoon. 58. minuutti on täyttymässä. Eero Tamminen maalin tekijänä ja kyllä oli tyylikäs veto.
Vaikla jää täysin tilanteessa seisomaan, täysin toiseksi. Tässä vielä tuo hyökkäys, hyvä kääntö, hyvä syöttö laittaa. Tamminen harhauttaa kertaalleen, tila jää ja aivan oikeaan ylänurkkaan livahtaa tästä tilanteesta pallo. Ei paljon ole Vaiklalla sanan sijaa ja näin lukemat ovat taululla. 0-1. Ja oliko se nyt sitten Alamyllymäki, joka tuo syötön siitä antoi, huomannut sitä katsoa, mutta joka tapauksessa tässä vielä kyllä on tarkka veto aivan sinne. Ei paljon enempää lähemmäs. Miehellä on hyvä linko, joka pallon pitkälle tuonne alueelle kyllä saa. Hän nousee myöskin sitten Lyyski ja Kojola, molemmat topparit tilanteeseen. Kojolaa tieltä tavoitkaan haettiin. Miettunen kuitenkin katkaisee, mutta wow! Oho! Se on siellä 1-1. Anthony Dafa, onpa hallittu hieno veto. 71. peliminuutti ja IFK Mariehamn tasoittaa tämän ottelun. Anthony Dafa pääsee lataamaan vastapallon. Vetää hallitun vedon, todella hallitun vedon ja tekee kauden avausmaalinsa ja tekee sen kyllä. Ei voi muuta sanoa muuta kuin makoisella tavalla ja se on Dafan kolmas maali. Kaiken kaikkiaan tässä vielä tuo tilanne uudelleen. Heitto tulee ja hyvä katko Miettuselta, mutta Miettusen purku menee suoraan Dafalle ja Dafa pistää pallon maaliin ja näin. Lukemat taululla 1-1. Tässä vielä uudelleen hyvin tulee, siis aivan loistavasti tulee Miettunen katkoon, mutta hänen epäonnekseen pallo ajautuu suoraan Dafalle. Ilveksellä tuossa hetki sitten. Tulee Ilves hyvän näköisesti ja sinne livahtaa tämäkin veto Tuko maalin tekijänä. Ja Ilves uudelleen ottelussa johtoon, kun 80. minuutti ottelusta on käynnissä. Hieno oli veto, hieno oli veto. Tiedä sitten, olisiko Vaiklan kenties pitänyt pystyä tuo tilanne torjumaan tässä. Kuitenkin tämä tilanne nyt sitten vielä tulee, hyvällä vauhdilla tulee ja siitä menee etunurkasta sisään. Lyyski yrittää ottaa käsillä kiinni, ei siinä onnistu, Mäenpää ei pysty peittämään ja näin 2-1. Tuko maalin tekijänä ja Ilves uudelleen johtoon ja se oli Tukon 9. maali tällä kaudella, eli hän nousee tuossa maalintekijätilastossa, jota hyvin on siellä peitto kuitenkin tuolla Ilveksen maali edustalla toiminut uutta palloa jälleen sinne alueelle Penninkangas. Dafa. Da Cruz. Hyvin kääntö, Kangas kolkka. Sid, ja siellä on Robin Sid tasoittaa ottelun 2-2. Tässä oli kyllä sellaista painetta tuolla IFK päädyssä, että tuo maali oikeastaan antoi itseään odottaa. Ja Robin Sid on tällä kertaa nyt mies, joka on siellä oikeaan aikaan oikeassa paikassa. Ja pistää pallon maaliin ja näin lukemat ovat taululla 2-2, kun samassa tilanteessa Ilveskin vielä hakee paikkaa. Tässä tuo tilanne ja loppujen lopuksi Kangaskolkkahan siinä on se syötönosto ja ensimmäisen lykkää sinne maalille. Kojola ja sitten tulee tuo tilanne ja Ilves vielä vaihtaa sitten kentältä pois. Tuko lähtee vaihtoon ja kentälle 18 Aleksis Lehtonen. Lyyski. Tanska on hakemaan väliin. Amani puskee uudelleen. Kangaskolkka Sid. Tolppaan! Siinä oli Sidillä tarjolla ratkaisun avaimet. Kangaskolkalta loistava pystö ja kyllä Sid vetää hallitusti ja tarkkaa tuota vetoa, mutta tolppaan menee. Oi kun oli lähellä. Tässä vielä uudelleen. Hieno kääntö. Ja Sid välittömästi vetää ohi Hilanderin, mutta tolppaan. Ja sen jälkeen Hilander ottaa tulla. Lyyski. Vielä kertaalleen. 3 minuuttia täynnä. Ja sitten soi pilli. Tämä ottelu on päättynyt ja se päättyy lukemiin 2-2. Tasa pelillä mennään tämän päivän ottelun läpi. Ei siitä sen ihmeellisen.